Jag är samma gamla vanliga. Våker ut i bilar automatiska. De är tragiska. Pumpa och dyker upp med mig. Hi, it's A36 here. I just wanted to tell you the origin from this song, Samma gamla vanliga. It didn't have any background. It was just like we had a vibe. And we went to the studio, me and Eli, and we wanted to do something more rap. It was really great to work with Kledos Ibe and Average Kid Luke. They did very well, and I think they bring something to the song that wasn't there before. Yleensä kaikki isommat ja siistimmät jutut tapahtuu puolella vahingossa tai silleen helpommin kuin jengi luulee, niin tää on vähän sellainen tapaus. Mä en itse asiassa alkuperin tiennyt, että Luke on siinä ja Ibe on siinä messissä. Mä luulen, että se on vaan minä. Ja mä puhuin sen A36in kanssa suoraan. Ja sit mä kuulin, että nää on messissä. Mä olisin, okei, tässä tulisi vielä siistimpi juttu. Tässä on niin 3 artistia nyt A36in lisäksi. Siis se alkuperäinen, mä kuuntelin sitä just, mitä mä sanoin, sillä 2 viikkoa ennen kuin mä hyppäsin siihen. Silloin mä kuuntelin sitä mun mutsinkaan autossa tällä. Että se oli kyllä sillä, että crazy sillä jengi tulee siihen kiinni heti. Varmaan niin kuin kaikki me biisit on tehty silleen, että ne tulee meiltä. Ei kukaan tee niitä meidän puolesta. Me tehtiin verseet kaikki omissa mestoissa. Kukaan ei kuullut toistamme verseet. Mä en kuullut hänen versettä. Mä en kuullut Ibe-versettä. Sitten vaan kaikki laitettiin samaan pakettiin ja sitten tuli Suomen isoin biisi. Se on Suomen isoin biisi. Jengi ei voi kieltää sitä.